todella pro aloitus, ei siinä mitään. Kunkkupähkinä raportoi jälleen kentältä. Tää näin just. Mm-hmm. Vieressä taistelu kirjaimellisesti kentällä, kun ollaan hiekkakentällä täällä. Joo, vieressä on Kovipi Sissei. Mm-hmm. Long time no see. Rudi. Kyllä. Karri. Täällä ollaan Rudolf ja Karri Koira Vaasassa. Millä jätkät saapu paikan päälle? Saavuttiin autolla. Minkälainen auto? Jeep Commander 2006. No niin, pisteet siitä kotiin heti ensimmäisenä. Kiitos. Siirrytäänkö musa rintamalle vähän? Kyllä. Milloin on tullut uutta? Lihamyrsky oli mun levyyhtiö julkaisee uutta tässä näin ihan just tulossa. Uutta Särre, uutta Prinssi Jusufia. Ne on lihamyrsky uutiset siinä. Rudolfista mä en osaa sanoa. Tuo lihamyrsky on etusijalla, tiedätkö? Mä nostan muita. Mä nostan muita eteenpäin. Kari korvasta omasta puolesta. Musa tulee sitten, kun se on valmis. Toivon, että tulee mahdollisimman nopeasti. Koko ajan tehdä. Kuulostaa hemmetin nätiltä. Lihamyrsky, terveys. Pidä jotkut pienet leksit tähän loppuun. Lihamyrsky! Lihamyrsky! Kiitos. Kiitos.